Mä menin tuohon, mä sanoin tuonne taakse, että nyt mua jännittää, että millä biisillä mä pääsen tulemaan sisään, koska sillä on merkitystä, mutta hyviä biisejä sä soitat, kiitos. Hyvä. Tuolla takana myöskin äsken playbackkasin oman osuuteni, mikä tuli tuossa videolla, että etteisi mitään playbackkäys, niin kuin huulisynkkaus, että nyt mä unelmoin villisti ja menen niitä kohti, ja näin se juuri onkin. Tätä ne eventit teettää. Voi jumaa kekka, mun piti nousta lavalle eksenä tänä. Siellä lukee Goldi. Se on ihan hyvä sekin, mutta mä tein viimeisen asti paljon töitä, että tänään olisin eksekutivena tänne lavalla, mutta käyks, jos mä lupaan teille, että mä oon ensi viikon loppuun mennessä. Käyks! Mä tarvin siihen Jarkon ja muiden mun ylälinjalaisten apua, mutta sinne mennään. Tää on kolmas eventti, ihan huikea. Mun ensimmäinen eventti oli Kultsalla ja no, mua ei huvittanut mennä yhtään. Ei siis yhtään huvittanut mennä sinne. Mä ajattelin, että mä en ole tehnyt mitään tämän bisneksen eteen. Ja siellä ne nousee, kaikki ne mun tiimiläiset. Ne nousee sieltä ylös ja niitä hurrataan ja ne menee sinne lavalle. Mä en nouse. Mä nouse kertaakaan. Tietysti mä nousin niille muille aplodeeraamaan, mutta mä en nouse sinne palkittujen joukkoon. No, mutta mä menin sinne kuitenkin. Ja hyvä, että menin, koska sieltä mä sain sitten sen ensimmäisen boostin tekemiseen. Ja mä päätin, että seuraavalle eventille niin minä nousen sinne lavalle myös. Mä tein ne 10 asiakasta ja sitten siinä muutaman partnerinkin siinä ohessa. Mutta se Turun eventti, se vasta oli jotain. Mulla viimein siellä klikkas päässä, siis todella klikkas. Eikä vähiten sen takia, että ystäväni Jari Sarasvu oli siellä yllätyspuhujina. Se, kun Jari sanoi sen, että hän ei ole 20 vuoteen suostunut tulee suoramyyntiyhtiöiden tilaisuuksiin puhumaan, mutta nyt hän tuli, koska tämä on niin huippujuttu. Tässä on oikeasti kaikilla avaimet menestykseen, tuote on loistava, maailman parasta kahvia ja mikä koulutus. Sitä Jari korosti siinä paljon itse, kun on valmentaja. Ihan huikea. Mä ajattelin, että mua ei pysäytä enää mikään. Ei mikään. Mä menen ja vaikka kuka sanoisi mitä, niin teen tätä. Toi Ollin puheenvuoro ennen taukoa eläimistä oli mun mielestä loistava, koska mä tajusin ne ihmistyypit. Löysin myös itsen ja nyt mä tajuan, että mun poika on samalla tiellä. Mä oon ihmetellyt, miksi sitä kiinnostaa ne mulkut. Mun poika, oikeesti, sä tiedät, me ollaan menossa oikeaan suuntaan. Mä äsken soitin, että onko tänään näkynyt murkkuja. Ei ollut. Huomenna näet, äiti tulee kotiin. Nimittäin mä oon se muurahainen, että kun mä jotain lähden tekemään, niin mä teen kyllä sitten täysin. Tai nyt oikeesti mä vesitin vähän sen homman, että tätä mä en kyllä lähtenyt tekemään. Voitte kuvitella, että kun mä oon tämmönen iloinen ja outgoing, positiivinen ihminen, TV:ssäkin joskus vilahtanut, niin on pyydetty aika moneen suoramyyntiyhtiön mukaan. Yhteenkään en ole lähtenyt. Ja nyt kävi sitten sillä tavalla, että Heidi Ekon Talas, mun tanssijakaveri, niin laittoi mulle viestiä Facebookin kautta, että hän on aloittanut uuden yritystoiminnan, mikä sikäli ei ollut mulle mitenkään yllätys, kun hän on tämmöinen monisarjayrittäjä. Että hän halusi kertoa mulle tästä, että wow, mä pääsen varmaan juontaa tai jotain, kun sillä on semmoisia tapahtumayrityksiä. Mutta herra Jumala, aika kulkee. Täytyy olla nopeampi. Joo, Heidi laittoi viestin, että voin mä tulla. Sitten mä näin valokuvan Facebookissa, missä oli Heidi Ruotsissa. Siellä luki Tsintsino takaa, mutta ala viitti Heidi oikeasti, että suoramyyntiyhtiö en tuu. Että mä tiedän, on hyvää kahvia, se oli mulle tuttu juttu, koska 3 vuotta sitten niin ostin Tsintsinon kahvikoneen mulle salille, mutta kukaan ei esitellyt mulle bisnestä silloin. Ouch! Markus Annimäe oli siellä keittämässä naisille kahvia ja semmosia sydämenvuotaisia vaahtojuttuja teki. Okei, mun koulutustausta, mä oon fysioterapeutti, personal trainer ja mulla on 4 liikuntakeskusta ja erittäin menestyvä tanssikoulu. Tosi ihanaa, mutta kun vertaan näitä 2 bisnestä, nyt älkää käsittäkö väärin, mä en oo yhtään lopettamassa sitä, mitä siellä teen, koska sekin on tosi arvokasta ja tärkeää. Mutta versus oikeesti, mä oon siellä sijoittanut yli 500 000 euroa pelkästään laitteisiin. Mä maksan palkkoja yli 30 000 euroa kuukaudessa, maksan vuokria noin 15 000 euroa kuukaudessa, markkinointikustannukset
ja muut kiinteät kustannukset, plus koko ajan se innovointi siinä, että mikä on nyt hittituote maailmalla, että mikä on se jumppa, mitä nyt tuodaan. Valtavasti duunia, aivan ihanaa. Mutta teillä on kädessänne tämmöinen kultakimballe, eli te ostatte tuotteet kotiinne, te saatte maailman parasta kahvia ja upean balanse, uniikki, maailman ainoa testipohjainen lisäravinne. Hoidatte sillä terveyttä, lähipiiriä ja teillä aukeaa business sillä. Siis, Jos mä olisin tiennyt, jos Markus olisi vaikka 3 vuotta sitten esitellyt bisnes. En mä tiedä, olisinko mä lähtenyt kahvibisnekseen mukaan. Koska toi, että mulle esiteltiin öljy. Mä olin varannut siihen lyhyt esitelmän, sori Jarkko. Mä olin vähän ylimielinen. Heidi sit mut sai siihen lyhyt esitelmään sillä, että sä laittaa, kun sä oot tämmönen liikuntalan yrittäjä, niin täytyy mun kuulla sun mielipidettä. Sitten mä sanoin, että se voitelee, totta kai mä tuun, mutta mä varaan vaan 15 minuuttia, nopeasti vetäkää se homma. Sitten Jarkko veti, puhuu nopeasti, mutta puhuu silloin paljon paljon nopeammin, mitä yleensä. Mutta kun ne laittoi ne testitulokset siihen, kerrottu nopeasti tuotteessa, että tää on tässä. Te ei tarvitse puhua bisneksestä mitään. Mä tiedän, että Heidi on jo kääntänyt kaikki kivet, koska se on semmoinen ammattilainen, että jos se lähtee tähän mukaan, niin minä olen myös. Ja niin kuin mä sanoin siinä videolla, niin mä rakastuin tuotteeseen. Sitten vähän myöhemmin mä tajusin oikeasti, että tästä voi tehdä kunnon bisneksen. Nyt mulla on intressi ja mä meen sinne. Mä teen tästä uran. Mä teen tästä uran itselleni. Mä menen tässä vielä pitkälle. Mä haluan sen mustan auton. Mä kuulin, että ehkä saa valkoista autoakin jossain vaiheessa. Kyllä. Yes. Hyvä, koska mä tykkään siitä. Hei joo! Isot aplodit sille mun päätökselle, koska se ankkuroi mut siihen juttuun. Hyvä Teresa! Ihana nähdä teitä nyt, kun sinne tuli valo, koska sitä puhuu vähän niin kuin semmoiselle massalle, mutta ihania kasvoja. Syksyn mennä seuraavan eventin mennessä mä aion olla platina. Senkin takia, että ihana Jarkko Huttunen, Diamond, rakkaani, jonka kanssa vietän välillä paljon enemmän aikaa kuin oman mieheni kanssa, on luvannut viedä meidät Budapestiin, jos me saadaan elokuun loppuun mennessä platinat. Sinne me mennään, mulla on bikinitkin valmiina. Me mennään sinne kylpylöimään. Ja hei, teilläkin omissa tiimeissä, niin tehkää tämmöisiä juttuja, se kannustaa ja kaikki voittaa. Pitäkää hauskaa keskenään. Karin kanssa eilen juteltiin illallisella, että miten tärkeää on myöskin se hauskuuden pitäminen siinä työntehon ohessa. Mutta miten mä sinne pääsen, niin fokus ennen kaikkea nyt omiin tiimiläisiin. Nyt on heidän vuoronsa loistaa. Mä rupean niitä nostelemaan sieltä omasta tiimistäni ja autan kaikessa, missä voin. Mä en ole jo hirveästi pitänyt mitään lomaa. Mua saa käyttää hyväkseen nyt. Todellakin. Ja aion käydä paljon koulutuksilla. Ja niin kuin Jari sanoi tuolla klipissä, niin tää on ihan kaikki pilkkahintaa. Te tiedätte, mitä oikeista tai ton tyyppisistä valmennuksista joudutaan maksamaan. Niin oikeasti 8 euroa liiketoimintaesittelyt ja BPS, niin se on pilkkahinta siitä hyvästä, mitä me kaikki saadaan. Sitten mä aion kuunnella ylälinjaa. Täällä on Mimmu, Miikka, Suvi, Jarkko, ihanat. Uskon teitä siitä, mitä te sanotte, ohjaatte mua oikeaan suuntaan, mutta sitten hei, kirjallisuus. Mä oon kahden kanssa täällä jo tehnyt sopimuksen. Katja ja kuka oli toinen? Joo, että 3 kirjaa pitää olla luettuna ensi eventtiin mennessä. Sopikaa tekin keskenänne näin, niin sit se tulee tehty. Ja haastattelette seuraavassa eventissä, luitko? Voi olla, tulee pikkusen erilaista ihmistä sinne eventtiin. Mut hei, mä en lopeta tätä ikinä. Mä oon päässyt nyt siihen tilanteeseen tästä Zinzinossa, että mä en voi lopettaa. Mä en halua lopettaa. Tää on sikakivaa. Tässä on ihan maailman paras tuote, maailman parhaat kahvit, aivan ihania ihmisiä. Tää toimii tää homma. Vakuutiks mä teidän? Kyllä. Ja sit mä en oo ikinä käynyt näin paljon kahvilla, mikä on ollut kans hauskaa niin kun nähdä tosi paljon ihmisiä. Hei, mä oon tehnyt teille yhden jutun. Mä en aio yksin sitä tässä esittää, vaan mä oon tehnyt teille Zinzino-tanssin, koska oon itse tanssia, rakastan tanssia ja sytyn siitä voimakkaasti. Mä toivon, että kaikki nousette nyt ylös. Mä otan takkia pois.
Sit saa levittäytyä sinne käytävällekin vähän. Tää kestää semmosen 1,5 minuuttia, ei kauaa. Helppo juttu. Teette vaan perässä, pistätte menemään täysiä ja tota, ette yhtään mieti miltä te näytätte, vaan näytäks aina hassulta. Näytätte, mutta ei se haittaa. Ja tota, aloitetaan se tanssi silleen, että katsotte ketä siinä on ympärillä ja hyvätte yläkermaa sinne sun tänne. Ei vie! Vai sä? Ei vie. Kohta. Sit kun alkaa musiikki, niin sit rupeatte läpyttää. Sit vaan teette niin kuin mä teen. Onks selvä? Mä kiitän tässä vaiheessa puheenvuorostani ja teitä kaikkia, että olette täällä. Ihan parasta.